katoa ihmiset, jengi on luullut, että tää äijä ois meikäläinen. Moro, se on Aro täällä taas pitkästä aikaa uuden videon parissa. Siitä on 4 kuukautta, kun mä oon viimeksi tehnyt videoon ja syyn varmaan kaikki tietääkin. Meikäläinen on ollut armeijassa, mutta nyt mä oon vapaa ja alan tekemään taas uusia videoita, joten let's go, se on pakko! Kelkkoa ihmiset, jengi on luullut, että tää äijä ois meikäläinen, mutta eihän mulla tollasia hiuksia. Tää on ihan selvä, Sami Kudonen. No niin, no, mikä se sen on homman nimi? Missäs mä oikein ollaan? Meemitalossa. Meemitalossa? Joo. Onks tää nyt se mesta, mihin on huuttu, että meikäläinenkin olisi liittynyt tässä yhtään kiinti aikana? Jengi on ollut silleen, että onks toi Aro tuolla meemitalon seinällä ja mä oon ollut silleen, että mä en tiedä. Mä oon koittanut kysyä sitä sulta, vastausta ei oo tullut tietenkään. Mikä nyt on tilanne sitten? No tilannehan nyt se, että niin kuin varmaan moni teistä tiesi, niin meikäläinen liittyy myös tänne meemitaloon. Ja... Oikeesti? Näin on. En ois kyllä arvannut. Ei ois moni arvannut, mutta täällä ollaan ja on kyllä hieno fiilis. Mikä äijällä fiilis, kun oot kans tässä uutena jäsenenä tässä meemitalossa? Mulla on ihan hyvä fiilis ollut. On kyllä positiivinen yllätys. Kieltämättä onhan tää vaikuttavaa, että täällä on kaiken näköistä. Mulla on sulle kysymys muuten nyt, mikä varmasti katsojia kiinnostaa. Miten sä liityit meemitaloon? Jos rehellisesti ollaan, niin tää prosessi lähti käyntiin jo. Siitä on melkein vuosi kohta. Mä muistan siihen aikoihin, kun oltiin pelaa lätkäottelu Ronnie Back vastaan Niko ja Santtu. Mä en muista, oliko se vähän ennen sitä vai vähän sen jälkeen, niin Santtu pyysi käymään meemitaloa ja kertoi, että on tämmönen idea, että Tampereella olisi tää meemitalo tulossa ja ehkä uusia jäseniä voisi ottaa ja kuulosti hyvältä ja meikäläinen innostui totta kai asiasta, mutta sitten tässä on ollut vähän kaiken näköistä, ollut armeijaa välissä ja muuta. Mutta nyt ollaan tässä tänään ja varmasti tulee hauskaa kaikkea siistiä kontenttiakin tulemaan täältä, niin katsojat, pistäkää sinne kommentteihin, että millaisia videoita haluaisitte jaatko tulevan tähän kanavalle. Tää nyt on vähän tämmönen update-video vaan elämästä, kun ollaan ollut pitkällä tauolla. Laittakaa, mitä te haluatte jatkossa tulevaan. Pitikin kysyä tuosta, sä oot ollut aika kauan Intissä. 5 vuotta, vuoden miehet tietenkin niin tietää tämän homman. Et vuosi siellä olla pitää oikeesti. Ei vaan, 5 vuoden miehetkin on ihan hyviä, että en mä teitä tuomita. Sä odot 5 vuoden äijille ehdottomasti. Mut joo, piti kysyä siitä, että kun sä olit Intissä niin kauan ja sulla on vahvasti noi temput ja sellaiset niinku veressä ja muuta, niin mitä niille kävi tai onko käynyt mitään? Kieltämättä aika ikävästi on käynyt, että Intissä kun siellä painetaan pitkiä marsseja ja reput, painavat reput selässä ja siellä niinku kuormittuu tiedäkö aika paljon kroppaa ja sitten ei pääse kunnolla palautuu. Siellä ei hirveästi harrasteta mitään venyttelyä tai muuta, niin kyllä kieltämättä on vähän niinku voimat lähtenyt jalasta ja muuta, mutta varmasti silleen pikkuhiljaa tästä alkaa palautua, että kyllä päkkäri vielä menee maassa ainakin. Toivon. Että ei tässä mitään hätää vielä ole, mutta voi olla, että hetki menee, että ollaan taas siinä normaali tasolla. Entä nyt tää YouTuben puoli, mitä suunnitelmia sen suhteen? No YouTuben suhteen meikäläisellähän on nyt niinku, mulla ei ole tällä hetkellä mitään opiskelua, mitään muita töitä. Että mulla pitäisi olla hyvin aikaa niin panostaa nyt YouTubeen ja muihin sosiaalisiin media hommiin, niin kyllä mulla on nyt ihan niin tavoitteina olisi, että vähän tällaista ollaan puhuttu, että molemmat saataisiin 100 000 tilaa vuoden loppuun mennessä. Niin kuin ensi vuoden loppuun mennessä. Toki tähän vuosi loppuun kuin viikon päästä, mutta 100 000 täyteen niin vuonna 2022. Se on pakko tehdä, joten jos et ole vielä tilannut, niin nyt sitä tilausnappia pohjaa ja kerro kavereille ja kaikille. Että jos 100K saadaan, niin voi luvata, että jotain aika spektaakkelin omasta on tulossa meiltä molemmilta. Ei nyt siitä vielä sen enempää. Kysymys. Tuleeko sun sisältö muuttumaan, kun sä liityt meemitaloon? Kyllä mä luulen, että se jollain tavalla tulee, koska tää on erittäin hyvä tämmönen mahdollisuus talvellakin kuvata niinku hyvin hauskoja videoita, jossa meikäläisillä on yleensä ollut silleen, että kesällä on ihan hyvä haippi YouTubessa, mutta talvella vähän hiljaisempaa, että kun meikä on paljon kuonnut uimahyppyjä ja muita ja muutenkin tykkää olla ulkona ja tälleen, niin, mutta nyt kun on tää meemitalo, niin täällä voi keksiä vaikka mitä, kaiken näköisiä haasteita, täällä voi tehdä kaikkia siistejä temppuja, voi harjoitella vähän skeittaamaan talvellakin, että kyllä mä uskon, että ainakin enemmän kontenttia on tulossa kuin mitä aiemmin on tullut ja varmasti myös parempaa. Mut varmaan kumminkin niinku se aihe tai teema pysyy suht samana, et lähde muuttumaan sen suhteen. Joo, ilman muuta, et ei tässä nyt niinku ihan sama mies ollaan kuin aina ennenkin. Et en mä tiedä, kyllä mä ehkä vähän laajennan mun kontenttia, mut älkää huoliko, kyllä niinku nää kartsat ja tällaiset tulee varmasti pysymään. Mites toi muuttunut ulkonäkö, kun oli ennen pitkät hiukset, sit tuli intti, niin tuntuuks se tulla pientä identiteettikriisiä tai muuta päälle? Kyllä kieltämättä on silleen niinku, et kumminkin tunnettiin niistä ja niinpä, ja täällä seinälläkin, nyt kun se voi ääneen sanoa, niin meikäläinenhän siellä on, niin pitkät hiukset siellä on. Et kyllä se on niinku iso osa ollut mua, mutta nyt on aikaa kasvattaa hiukset takaisin ja mä oon itse vähän miettinyt semmoista mullettia. Shoutout Joona Helman, Joona Helmanilla on aika semmoinen inspiroiva hieno mulletti, niin mä oon vähän semmoista kelannut, että pistäkää kommentteja, että pitäisikö kasvattaa mulletti vai pitäisikö kasvattaa takaisin semmoinen kunnon pitkäletti vai pitäisikö leikkaa siili vai mitä mun pitäisi tehdä mun hiuksille. Et mä oon aika avoin nyt. Kommentoikaa, mulletti vai pitkä? Kumpi tulee enemmän, niin varmasti niinku se tulee tapahtumaan mun hiuksille. Intti on nyt ohi. Kyllä. Sit kun mä oon vapaa. Siitä pitikin kysyä.
kysymys. Ja katsojia kiinnostaa, minkälainen kokemus se oli? Elämäni rankin puoli vuotta on ollut kyllä henkisesti ainakin. Siis se kun oli pitkiä 5 viikon kinkkui koronasyistä, voi sanoa, että se on aika raskasta. Varsinkin kun kaikki kaverit oli samaan aikaan pitämässä hauskaa jossain kunnon bileistä tai jossain hyppimässä tai muuta, niin kyllä se teki pahaa. Ja sit kans se, kun meikäläinen on tää somea kumminkin tehnyt nyt työkseni jo reilu vuoden ainakin, niin kyllähän se jäi vähän tauolle siinä. Kun Intissä, kun tiedätkö, teki jotain videoita, niin aika äkkiä oli yhtäkkiä laitin kapteenin toimistossa. Niin tiedätkö, se oli aika paha sille, että piti tosi paljon varoa kaikkea, mitä voi julkaista ja muuta. Ja loppujen lopuksi meni aika nopea ja mä pelkäsin, että mun koko YouTube-kanava ja kaikki tiedätkö, some kuolee ihan kokonaan, kun puoli vuotta tulee taukoa. Mutta en mä usko, että ne nyt ihan kuolee. Ihan hyvä fiilis sille loppujen lopuksi jäi. Sai paljon hyviä kavereita. Ihan siistejä kokemuksia, tiedätkö. Kyllä se on siisti päästä vähän ammuskelemaan ja heittelen granaattia ja tällaista. Et kyllä mä sanon, että menkää Intiin. Niin kun sanotaan, että Intti tekee miehen tai muuta sellaista, niin onko näin? En mä kyllä usko. Intissä se, mitä mä opin, niin on välttää vastuuta. Menee sieltä, mistä aita on matali. Ja ylipäätään vähän semmoista. No, siellä oppii kyllä semmoista kelmiyttä. Sä opit olet, eikö semmoinen kelmiä. Ja se on ihan hauskaa. Se on aika hyvä fiilis. Pääsee pälkähästä niin sanotusti. Sulla oli niin pitkä tauko YouTubessa silleen tavallaan, niin miltä tuntuu nyt? Onko vaikeeta aloittaa uudestaan? On kyllä kieltämättä. Tässä kun oli kuvata video, niin olisi vähän jäistä. Mutta kai jengi ymmärtää, että 4 kuukautta ollut taukoa. Antakaa armoa. Et kyllä tästä taas tulee niin backia. Vaatii vähän treeniä. Vähän kiusallista oli alkuun ja tällä. Kun tää on vähän tämmönen keskusteluohjelma tyyppinen video, kun ei oikein muutakaan keksinyt rehellisesti tähän. Siitä puheen ollen, niin mehän ollaan puhuttu jo 1,5 vuotta podcastin perustamisesta. Niin ihmiset rakkaat, se tapahtuu kyllä vihdoin. Kyllä. Se tullaan näkemään pian. Me tullaan todennäköisesti täällä meemitalossa äänittää niitä. Minä, Nino ja Saku. Shout out Sakulle menos pois. Siellä tulee tällaista peruskeskustelua elämästä. Aitoa meininkiä. Meillä on niinku 2 nimiehdotusta. Toinen on älä sano, toinen on pääki, koska me ei jaksa yleensä kuunnella tällaista pitkää, idasta, tylsää höpötystä. Vähän niinku tää nyt. Niin me ei jaksa yleensä itse kuunnella tällaista, että me ollaan sillä pääki. Meillä on niinku ruotsalaiset, eikö mikä se on? Norjalainen on. Se on vähän niinku döds. Niin, koska döds, eli kartsat, niin. Se on meille tärkeä juttu. Niin siinä on se norjalainen O, eli Ö. Niin me oltais niinku eli... pödskät. Podcast, mut sillä norjalaisen. Niin. Eli kumpi? Älä sano podcast vai pääkii podcast. Joo, pistäkää sekin kommentti sinne. Niin. Sulla on kohta 50 000 tilaajaa muuten YouTubessa. Paljon tulla nyt? Mä en ihan varma. Joku 40 50 spessua, onko tulossa sit kun tulee täältä? Olisiko se 50 metrin kartta sitten? No ei. Sulla 50 tonnia on aika iso luku jo. Mm. Et meikäläinen sit kun on 50 tonnia, niin pakko sanoa, että sit kyllä voi kokea, että on jotain saanut aikaa tässä hommassa. Niin kyllä mä sanon, että jotain spessua voisi tehdä. Pistäkää vaikka siitäkin kommenttia. Tässä on aika monta asiaa, mistä pistää kommenttia. Nyt mulla on oikeesti resursseja ja aikaa ja tälleen. Okei, niin pitäis pystyä tekemään vaikka mitään. Pistäkää kommenttia, niin mä yritän toteuttaa. Ja yksi asia, mikä on kanssa tulossa tässä, niin nyt kun koronatilanne on vähän parempi ja tälleen. Ulkomaan matkoja, niitä on paljon pyydetty, niitä on odotettu. Totta, me ollaan itse odotettu niitä. Siitä on vähän niin kuin melkein kaikki alun perin lähtenytkin täällä kanavalla. Että ennen mä tein videoita oikeastaan vaan ulkomaan reissuilta. Tuollakin on toinen rokote 26.12. Niin. Mäkin pääsen. Eli mehän lähdetään matkalle. Pistäkää kommenttia, että mihin lähettäis. Alicante on mun sana. Alicante on kyllä hyvä, mutta missä te haluaisitte nähdä meidät? Minä ja Nino ja ehkä jotain muita vierailevia tähtiä otettais vähän matkaa. Eikö Espanja ole aika hyvä? Espanja on aika hyvä, aika nähty, mutta kieltämättä aika hyvä. Niitä, jotka on seurannut sua jo monta vuotta, kun sä oot tehnyt YouTubea kumminkin joku 3 vuotta. Teille. Niin, jos ne miettii, että nyt ARA tulee muuttumaan tai tällaista, niin mikä sun kanta on tähän? Ei hätää, no en mä muuttumaan oo kyllä tulossa, että ehkä hyvää suuntaan korkeintaan. Mitä mieltä oot meemitalon jäsenistä? No meemitalon jäsenet, kaikki älyttömän mukavia ihmisiä. Mä oon nyt tässä tämän vuoden aikana tutustunut paremmin kaikkiin. Tosi siistiä päästä mukaan tähän porukkaan, kiitos kun ootte meikään sillä aikoinaan pyytänyt tänne. Oikeastaan kaikki niin on kyllä aika ammattilaisia tällä alalla, että on paljon kyllä opittavaa heitä. Et vaikka mäkin on tehnyt tätä pidempään, niin se miten ne tekee tätä hommaa, niin kyllä siinä on tämmönen ammattilaisen tatsi, että kaikki asiat hoidetaan silleen hyvin. Paljon mä oon saanutkin apua, kiitos heille kaikista avuista mitä on saanut. Et. No nyt kun tässä ollaan, niin ettei tää mene pelkästään keskusteluksi. Pystyttäisikö me nähdä pari jotain? Sä vähän testaa näitä stramppaa. Joo, kyllä ihmiset on paljon kysynyt, että taipuuko mulla vielä nää temput ja muut, niin saa nähdä. Lähdetään tsekkaan, et kyllä. Niin. Meemitalo editointiluolas. Mikä meininki? ARA on saapunut meemitalo. Vihdoin. Vihdoin äijä vapaa ja pääsee mukaan meemitalo meininkiin. Let's go. Ja täällä on Tikstuu kans. Moro. Mikä meininki? Ihan hyvä. Tuli vähän visittaa. Ekaa kertaa meemitalo. No mitä mieltä oot? On kyllä siisti. Mä en edes kerennyt käydä siellä vanhasta. No mä kärsitin täällä 1,5 vuotta remontissa, mut sä me tässä. Tiedä kummas oli. Niin kumpi oli pahempi sitten. Niin, no niin, niin katsotaan taipuuko. Ai. Se on pakko. Joo, kyllä
se näytti vielä ihan ammattimaiselta. Miltä se tuntuu siellä volttimontin pohjalla muuten? Tuntuu kyllä hyvältä. Onhan tää nyt ihan unelma, että on vähän niinku oma volttimontta. Pienestä asti unelma nyt tällaista, niin kyllä kelpaa. Päivän viimeinen tupla väkkäri. Ai kuumottava. Se on pakko tää. Tum, tum, ai! Vähän pohjaa. Niin kun te huomaatte, taidetaan vähän ruosteessa, mutta ne tulee vielä. Ai! Ei, joo. Suoraan päältä. 4 kuukauden tauko, niin sen ymmärtää. No niin, ihmiset rakkaat, meikäläinen on tullut takaisin YouTuben pariin. Pistäkää kommentteihin, mitä haluatte nähdä. Tykkäkää videosta, tilatkaa kanavan 50 tonnia täyteen. Nähdään ensi videon parissa. Se on moro. Bring me to my knees. I'm so stupid. Would you tell me honestly if I wasn't meant to... Testaa tota, lähteekö popsovit, poppari. Lähteehän se. Nyt tässä kyllä joku, minkä takia tää ei tarkenna?